No niin. Vitsi on noin tästä. Kaikki muut ovat noin kotona. Mitäs sitten tekis ootellessa? Ai joo, tosiaan. Kun eilenhän mä laukaisin ton avatuissa takia, kun mä testailin sitä. Nyt se on jossain tuolla. Aina lentokone muuten jemiltä takia. Eli slime block, piston, sticky piston ja deadstone blocki. Mä pistän keskelle ton. 3 hand slime blockia, 1 pistonin tavallisen, 2 slime blockia, deadstone blockin. Hajotan noin 2 blockia ja otan sticky pistonin, jonka mä pistän tuohon. Sitten mä pistän tuohon tai mille tahansa puolelle tämmösen deadstone blockin tälleen ja tuohon keskelle tuon ja tuohon päälle deadstone. Niin nyt tää pitäisi toimia. No. Mun pitää pysäyttää se, koska se lagaa peliä ihan kauheasti. Ennen sitä ei kun muut ei ole täällä niin lagaita, mutta pelkää tämän takana sen. Täällä käytetään nopeammin. No. Sitten mitäs muuta tekis? Voisin koodata tämän pommihuoneen samalla, koska se meni vähän tikki. No, eipäs mennytkään. Se on vaan, että mä en ole koodattu. Sitten. Lintu. Sekä ei. No, sit mä menis tunnihuoneessa. Mistä lähtien tuossa on ollut ikkuna linnuhuoneessa? Ihan sama. Tää ikkuna on hienompi, kun sit näkee takeetin. Vois katsoa vähän. Okay. Mitäs tän kiipetä tähän yhteen puuhun? En päässyt. Mä pääsen tänne. Hetkinen, mikä toi on? Joku ihme antenni. Mitäs tää on? Onks toi joku taketti? T557 Ploto. Toi on varmaan se Jemina taketti, jonka se teki. Mä en tiedä yhtään mikä toi on, mutta mä häivinnyt. Niin kiitos taas kaikille, jotka katsoitte tän vähän lyhyemmän videon tänään. Kakkososan tähän mun uuteen deadstoneen saadaan. Tää tulee aina välissä, tulee ensin
niin aina tämmöinen oikea jakso ja sitten tutoriaali välissä jollekin asialle, minkä mä oon näyttänyt. Niin, että ensi videon saakka se olisi heippa!